Tätä ei tuu sitä dokkariin. Hanuri paljaana. Musta alkaa tulee ihan tämmönen ammatti aamupalalla. Tervetuloa jälleen kerran. Moi. Moi. Mutta meillä puurovesikin. Kiehuun saadaan sitä kuuluisaa puurua. Mutta sen voin kertoa kameralle, että tultiin tänne perille hikisenä ja märkänä ja sitten ruvettiin pitää jotain liveä tuossa pihalla. IG-liveä. Sitten oli kylmä ilta. Ja vähän kävi semmonen pikku tuuli ja tuossa istui jumppapallolla ja juteltiin ja rupateltiin. Nyt on alaa selkeä jumissa siinä kylmässä, kun jouduttiin olemaan. Olisi pitänyt mennä jonkin lämpöiseen koppiin. Tää ei enää ikinä. Näin. Mitäs Jupen aamuta niin kuuluu? Yöllä kusella ja sitten aamulla kusella ja mitä ei juoda ja sitten käydään kusella. Tuolla on tommonen vihreä olento. Onko se ihan varmasti olemassa vai onko se vaan arvolento? Mä en näe mitään vihreitä olentoja. Tautuu hyvin sinne. Onko siinä jotain vikaa? Ei siinä ollut. No niin, tästä sä voi tanssi ottaa ne malli. Näin ammattikokki kananmunan laittaa pannut. Oho, yksi. Joutui laittaa kaksi valitettavasti terävää työtä. Sitten tosta noin se tippuu sinne, noin, ja asia on hoidettu. Mitä sanot? Onko vakuuttavaa toiminta? Kyllä. Kyllä. Mä poppaan pilleriin. En mä sitä ota nyt. Mä otan magnesium. Vai sinä on mun aamupilleri? Magnesium. Nominaali. Mölleri. No minä olen ihan best, ellei tuu kalan maksaöljyröyhteyksiä. Ne ei oo ihan best. Net kolme. Osaan laskea. Aamulla laskeminen on vaikeaa. Niin tuli vaan mieleen, että ensimmäistä kertaa tuntuu nyt tässä 14. päivän tienoilla. Aamulla tässä kun ollaan nyt. Olen tehnyt puurot ja paistanut kananmunat ja palvellut muita tässä, kun muut on vielä nukkunut tuolla. Että kyllähän tämä menee ihan helposti. Kuolin. No ei mulla ole mitään sanottavaa. Eilen tuli 2000 seuraajaa rikkiä. Niin missä? TikTokissa? Ei tullut TikTokissa. TikTokissa ei tule seuraajia ollenkaan, kun emme päivitetä sitä, kun ei kiinnosta. Menkää pois sieltä. TikTokista. Mutta Instagramissa tuli ja lupasin vetää tämmönen lukepaita päällä Gilmoren tytöt -teemalla. Ja mun mielestä tää on aika hieno paita itseasiassa. Koska Luke on aika äijä. Sen näkee tuolla noin. Se osaa kaiken. Tässä voi periaatteessa olla Pertunkin kuva. Ai että. Ei sillä pääse iltalehteen vielä.
juonut niitä 3KPL. 3KPL. Hei! 3KPL. Mihin minä nyt pistän nämä? Miksi tänne toin nämä? Älä vastaa. Onks Anto muuten miettinyt, että osaatko sä tehdä mitään asiaa ilman, että sä et tavallaan selosta itsellesi, mitä sä teet? Osaan. Mä en oo vielä huomannut tällä reissulla. Minä venitän mun pikkupohjetaa. Ehkä hieron siihen vähän salvaa. Sitten ehkä lähden kävelemään mun laudalle. Onko se loppu? Tai sit se jossakin jemmassa. Kuka niitä on mulle juonut? No minä 3KPL, mutta niitä oli enemmän. Ei olisiko puoli matka. Puoli matka. Ei niin piristävä merkki. Mut onneksi on jo ylipäin. Ei se kulje. Ei kulje. Ei kulje mihinkään. Moro. Jupe on meidän kameramies. Joo, ja sit voi sanoa, että moi, mun nimi on Joonas. No, onks se meidän? Ai. Muikku. No, kyllä se ähtärimies tietää hyvät reitit. Sit vaan suoraan niin löydetään apteekki ja saadaan Heinoselle lääkkeitä. Oli todella vörtti. Tosi kovin. Tosi kovin. No. Joonas on ihan roomuna, mut kohtaa sitä hierotaan. Ihan mahtavaa, että semmonen järjestyy. Tätä ei tuu sitten dokkariin. Hanuri paljaana tuolla. Tää on lopputeksti. Tää tulee lopputeksti. Kostat sen sun saunottamisen. Joo. Siitä tulee uusi tie. Miettikö muistutit? Mä otan nyt ekstra tarkkaa kuvaa. Voi vitsi. Jemi. Kannattaa skeitata Suomen läpi 20 päivässä. Oikeesti. Se oli vielä sillä lailla. Ihan typerää homma. Se ei ole riittänyt. Se ei ole riittänyt, me ollaan jo hyvin vaiheessa.